Se on morjens. Toivottavasti tuo kamera pysyy tuossa. On tuossa linkkarin päällä silleen ovelasti. Nyt mulla pälkähti päähän. Hyvä juttu. Tehdään kevyempi vauhtipyörä. Tai siis ei mitään. Tässä on vakiostaattori. Vakiovauhtipyörä. Kampiakselin päällä menisin tänään ruveta sorvailemaan. Vittu mä tästä rupeen mitään keventämään. Onhan mulla näitä juttuja. Nämä lähtee helvettiin. Pois siis tää vanha käämi. Sitten mä saan tuolta Scottilta, eli Scottfield Motor Companylta, niin 125. Tällaisen, tätä ei voi innerroottoriksi sanoa, mutta tässä on tällainen adapteri. Ja sitten tulee tällainen pieni käämi. Eihän nyt siinä pysy ilman ruuvia. Ainoa ongelma on se, että tämä 50-90 kampiakseli, no sehän on liian pieni. Mut eihän se ole mikään ongelma. Mut vittu, kun valo on. Sorvataan pois. Tästä tehdään. Otetaan tästä tämä keskiö, mikä on niittaamalla kiinni. Tehdään just sopiva reikä tänne. Laitetaan uudestaan niittaamalla kiinni. Ja sitten laitetaan tämä staattori tuon adapterin kanssa. Vittu kun nää pyörii tässä. Tällainen adapteri tulee ensin kiinni. Tuo staattori, tämä pieni staattori tulee sitten siihen kiinni. Pikuppi tulee tonne tällaisella adapterilla, että se saadaan sitten tarpeeksi lähelle. Ja näin. Sitten tulee tämä vauhtipyörä siihen. Ja tota noin, näin me saadaan sitten toimimaan. Kun se menee tonne. Ja tota noin, sen jälkeen, mä en tiedä mikä boksi tää on, mutta sen mä hävitän. Tää on varmaan joku rajoitin. Tästä menee ihan normaalit latausvirrat ja puolelle ja tota, CD-boksille tonne noille systeemit. Mitä muuton piti sanoa? Niin, se irrotetaan tästä, tämä sorvataan ja laitetaan täältä tämä keskiö siihen niittamalla kiinni. Niin saadaan vähän niin kuin kierrosherkkyyttä. Kun eihän tää tänne käy, kun tää on vittu vielä iso reikä. Sitten siihen laitetaan tähän Honda XR8, niin isompi tuuletin, tehokkaampi jäähdytys, koska pikkusen on ongelmia noitten 90 jää. Tää on vähän huomattavasti isompi kuin tavallinen. Tähän kuuluu tällainen, tää on tällä rimpula jotenkin, tää ei edes istu tähän kunnolla. Mutta tällaisen kun mä siihen läväytän, niin tää sopii siellä kovan sisällä vielä pyörimään ja tässä on niinku vähän tällaista enemmän niinku tuuletustehoa. Mutta se odottaa nyt niitä Saksan palikoita. Tästä tulee sitten kirekone, tänne tulee se pitempi perävälitys ynnä muut. Tänään piti sorvata tätä, mutta huomennakaan sorvari ei paikalla, tota noin, niin ei pysty tekemään, mutta tämä tulee tähän. Kevyt vauhtipyörä, tällainen pieni. Ei mulla oikein muuta, sellaista. Ne musteetkin sain muuten ilmaisiksi, mitä eilen laitoin jonkun videon niistä, kun mä täytin niitä. Kun mä laitoin videon, niin sieltä tuli ilmoitus, että laskuja ei tarvi maksaa. Että kiitos vaan tota noin, Inglinkille. Ja näitä staattoreita, näitä Scottfield Motor Company, se tekee sellaisia hienoja retro-skoottereita. Se lähetti mulle kerran tällaisen, että kokee tätä. Mutta eihän tää silloin, kun en mä hoksannut, että voi vaihtaa tänne keskiön. Tämähän on helppo homma sorvata. Pikku juttu. Helppo homma. Osia odotellessa. Pikku hiljaa. Mutta se on moro nyt.